Missä vitun viidakko on tullut? Mikä helvetin viidakko Laslo on nyt taas tullut sieltä? Päivää! Siinä on Hemuli. Ja tervetuloa. Ystäväni Hemuli, kiitoksia. Muumilaaksossa on kiva ollut. Sakuakin on muutama tossa matkaeväänä. Näin. Ja alekokki tässä näkössä. Vesisadekki. On tämmöstä. Hiipuu kohta. On kyllä märkä keli saata. Vittu, mä en enää kolarin tuolla kaupungilla perkele. Kun ei vittu ikkuna olisi nähnyt mitään, kun veti huuruun ja vaihdoin kaistaa saatana, niin hyvä, ettei peilit lähtenyt. Onneksi väisti se just perkele. Onko taas tällaista? Googleen menossa? Mikä? Video. Tää on YouTube, kamaa. Jaa, YouTube. On täällä vähän kukkasia, ettei oo silejä yhtään. Joo. Persilja on perses vieressä. Niin tossa on jotain syötävää ja tossa oli tota, mitä noi oli? Basilikaa. Basilikaa. No jos närkä tulee, niin ruohosipulia tarjolla. Kaikki löytyy. Joo, perillä ollaan. Sakua koneeseen.